No niin, aloitetaan tämä illan puhe taikka luento, ja otsikkonahan meillä on tällainen kuin, että mihin sotiemme sankarivainajien muisto meitä velvoittaa Suomen itsenäisyyden 100-vuotisjuhlavuotena 2017. Ja tämä on varmasti ajankohtainen aihe miettiä moneltakin kantilta katsottuna. Tietysti sen takia, että nyt tämä koko vuosi, niin kuin sanottu, on Suomen itsenäisyyden 100-vuotisjuhlavuosi, ja se on itsessään merkkivuosi, 100 vuotta itsenäisyyttä, jonka hankkimiseen ja säilyttämiseen myöskin sankarivainajamme mitä oleellisimmin liittyvät. Mutta myöskin meillä on tänään, siis 21. päivä 5.2017, siis tänä sunnuntaina, niin meillä on kaatuneiden muistopäivä myöskin. Ja sen takia meillä on kaksi isoa syytä tänään tarkastella erityisesti sitä, että mihin sankarivainajien muisto meitä suomalaisia tänään todellisuudessa velvoittaa. Nimittäin on syytä ymmärtää, että kun me puhumme sotiemme sankarivainajista, heidän muistostaan, niin me emme liiku pelkästään jonkun tämmöisen sentimentaalisuuden, eli semmoisen jonkinlaisen tunteellisuuden vallassa pelkästäänkään. Me muistamme asioita ja pidämme niitä mielessä, mutta meidän täytyy ymmärtää, että tähän sankarivainajien muiston ylläpitämiseen liittyy myöskin velvoitteita. Se ei ole mikä tahansa asia ollenkaan, vaan meidän pitää ottaa vakavasti, meidän pitää ymmärtää ja meidän pitää käsittää, että siitä huolimatta, että veteraanien sukupolvi alkaa vähitellen siirtyä ajasta iäisyyteen jo ajallisen etäisyyden kasvaessa näistä asioista, niin se todellinen sisältö, jonka puolesta he kaatuivat, siis sankarivainajat kaatuivat, ja vielä se sama sukupolvi, joka taisteli ja selvisi taistelukentillä, jotka ovat vielä veteraaneina keskuudessamme, niin se todellisuus, jonka he mahdollistivat meille, siis jälkeen tuleville sukupolville, niin se on jotakin niin arvokasta, että se muisto ei saa himmetä, niin kuin kuulimme laulustakin, niin tämä on jotain sellaista, mikä ei saa himmetä, ei vähiten myöskään niiden hengellistenkin ulottuvuuksien takia, mitä tähän kokonaisuuteen liittyy. Joten on syytä tänään kaatuneiden muistopäivänä syventyä siihen, että mihin suomalaisten sankarivainajien muisto meitä velvoittaa. Me puhumme siis vuosien 1939-40 talvisodan ja toisaalta sitten vuosien 41-44 jatkosodan sankarivainajista, myöskin Lapin sodassa sitten vielä vuonna 1945 tuli sankarivainajia. Näiden vainajien muistopäivästä on kysymys. Ison kaaren kun otamme, niin me ymmärrämme sen, että oikeastaan Suomen vuonna 1918 vapaussodassa alkanut vapaustaistelu jatkui talvi- ja jatkosodan vapaustaisteluina. Tässä on tämmöinen iso kaari historiallisesti, samasta isosta jatkumosta on kysymys. Eli meillä on näitä sankarivainajia joka tapauksessa kertynyt tämän 100-vuotisen itsenäisyydenkin aikana. Yli 90 000 sankarivainajaa, jotka nyt lepäävät sankarihaudoissa, niin heidän muistonsa meitä velvoittaa. Me ymmärrämme tämän jo liikkeelle lähtien siitä, että kun me puhumme erittäinkin talvi- ja jatkosodasta konkreettisesti, joissa Suomen kansallinen olemassaolo säilyi, itsenäisyys pelastui, se vahvistui tietyllä tavalla. Ja sen uhrin ansiosta, mitä jatko- ja talvisodassa annettiin, niin mekin olemme joka tapauksessa vielä ihmisiä, jotka saamme nauttia suomalaisesta itsenäisyydestä, mitä tahansa uhkia, rajoitteita, iskuja siihen tänään kohdistuukaan, niin joka tapauksessa tämän aikanaan annetun uhrin ansiosta, niin joka tapauksessa vielä siniristilippu liehuu Suomen saloissa. Tämä on kuitenkin se tämänhetkinen todellisuus. Se on arvo sinänsä joka tapauksessa. Ja meidän täytyy ymmärtää se, että nämä Suomen sodat, kun viittaamme talvi- ja jatkosotaankin esimerkiksi, niin ne nimenomaan käytiin. Ja niiden sankarivainajat kaatuivat kirjaimellisesti kodin, uskonnon ja isänmaan puolesta. Tämäkään ei ole mitään sentimentaalisuutta, semmoista romanttista tunteellisuutta, vaan tämä on inhorealistista konkretiaa. Nämä arvot olivat silloin
aivan oleellisella tavalla uhattuina. Ja se, että näistä arvoista olemme meidän jälkipolvet päässeet nauttimaan, niin se on sen ansiota, että meillä on nyt sankarihaudoissa yli 90 000 sankarivainajaa. Siis heidän uhrillaan on ollut merkitystä ja on edelleen merkitystä, ja meidän täytyy se tänä päivänä sisäistää, mistä tässä on kysymys. Aivan konkreettisesti todettuna emme mekään tänään olisi täällä evankeliumin talolla koolla ilman näitä yli 90 000 sankarivainajaa, suomalaista sankaria, jotka arvioivat oman henkensä halvemmaksi kuin sen, mitä he puolustivat. Ja he puolustivat kotia, uskontoa ja isänmaata mitä konkreettisimmin. Meillä on valtava kiitollisuuden velka heille. Meillä on tietysti kiitollisuuden velka, niin kuin varmasti tulee tässäkin esiin, Jumalalle, joka mahdollisti tämän kaiken. Mahdollisti inhimillisellä tasolla sen, että puolustustaistelu saattoi onnistua, vaikka se maksoi hirvittävän hinnan. Mutta se hinta ei ollut turha, eikä se uhri ollut turha. Haluan tähän alkuun ottaa evankeliumista Jeesuksen sanan Johanneksen evankeliumista luvusta 15. Otan yhden jakeen, joka mielestäni aivan oleellisimmalla tavalla oikeastaan tiivistää sen, mistä on kysymys, kun me puhumme tämmöisestä käsitteestä kuin sankarivainajat. Mistä on kysymys siitä, että sotilas puolustaa isänmaataan, siis kansaansa, ja on valmis antamaan oman henkensä sen puolesta, että kansan ei tarvitse tuhoutua ja kuolla. Ja tulkoon sanotuksi se, että talvisodassa ja yhtä hyvin jatkosodassakin, niin nimenomaan tämä kohtalo olisi Suomea odottanut. Sen me tiedämme sotien jälkeisistä arkistolähteistä, mitä on esimerkiksi Neuvostoliiton arkistoista saatu esille, että Joosif Stalinin tarkoituksena oli hänen kannaltaan epäonnistuneen talvisodan jälkeen jossain sopivassa vaiheessa, ja hän tähtäsi siihen jo välirauhan aikana itse asiassa, siis ennen jatkosotaa. Tiettyjen kansainvälisten poliittisten kuvioiden seurauksena Neuvostoliitto ei koskaan päässyt, Jumalan kiitos, yrittämään panemaan toimeen tätä talvisodan lopettamista, mutta Stalinilla oli suunnitelmat, että välirauhan aikana, jolloin Suomi oli täysin kyvytön puolustautumaan käytännössä, vailla liittolaisia, vailla taloudellisia resursseja, vailla sitä varustautumista, johon sitten joka ehdittiin toimeenpanna, kun jatkosota alkoi. Suomi oli täysin haavoittuvassa tilanteessa, ja Stalinin tarkoituksena oli vallata nopealla operaatiolla Suomi joka tapauksessa kokonaan, ja huomattava osa Suomen kansaa siirtää valtavan Neuvostoliiton muille alueille, siis tuhota Suomen kansa samalla tavalla kuin bolshevikit tuhosivat Viron kansan siirtämällä siis massoittain virolaisia muualle Neuvostoliiton tuomalla venäläisiä tilalle. Tämä kohtalo olisi Suomea odottanut. Suojeluskuntalaiset olisi telotettu kaikki. Papistoon olisi kohdistunut tuhoisa isku reserviupseereihin, kaikkeen tämmöiseen porvarilliseen eliittiin, niin kuin bolshevikit asian ilmaisivat. Tästä on suunnitelmat olemassa, eli ei ole mitään epäselvyyttä siitä, mikä kohtalo Suomea olisi odottanut. Mutta meillä oli suomalaisia miehiä, suomalaisia sotilaita, täysin siihen katsomatta, että olitko herra tai työmies. Suomalaisia sotilaita, jotka antoivat henkensä alttiiksi. Osa selvisi, 90 000 sankarivainajaa. Jäi taistelukentällä ja heidät siirrettiin sitten isänmaan multiin, niin kuin suomalaisilla oli tapana siirtää, jos vaan mitenkään oli mahdollista, niin taistelukentällä kaatuneet omien kotiseurakuntiensa multiin. Mutta mistä tässä kaikessa oli kysymys? Johanneksen evankeliumin luku 15 ja 13. Jeesus puhuu tämmöisenkin kohdan tässä näin. Sen suurempaa rakkautta ei ole kenelläkään kuin että hän antaa henkensä ystäväinsä edestä. Tässä on tämän sijaisuhrikäsityksen ydin. Siis joku antaa henkensä toisten edestä. Tässä on viittaus Jeesuksen Kristuksen ristin uhriin syntisen ihmissuvun puolesta mitä ilmeisemmin. Mutta tämä tuo esille myös sen periaatteen, että mihinkä tavallaan tiivistyy koko ajatus siitä, että sotilas, siis maan puolustaja, puolustaa kansansa isänmaata. Hän on valmis uhraamaan oman henkensä sen puolesta, että muiden ei tarvitsisi kuolla, että kansa saisi elää. Tähän tiivistyy koko ajatus maan puolustuksesta. Ja niin kuin me näemme, niin tämä, mitä Jeesus tässä sanoo, niin sehän oikeastaan sanoo käytännössä sen, että jos ajattelemme jotakin ammatteja tai tämän kaltaisia, niin poliisit, mutta ennen kaikkea sotilaat, maanpuolustajat, niin Jeesuksen mukaan kenelläkään ei ole suurempaa rakkautta kuin tällaisilla, jotka ovat valmiina antamaan henkensä toisten puolesta. Ja tässä mielessä nämä 90 000 sankarivainajaa, joita tänään muistamme, niin he ovat konkreettisesti kaikkien suurimman rakkauden ilmentymiä tässä mielessä. Tämä on aivan selkeästi näin Jeesuksen sanojen pohjalta.
Se, että Suomessa on ymmärretty näitä asioita, niin minusta havainnollisella tavalla sitä osoittaa tämmöinenkin artikkeli, jos joku sattui huomaamaan lauantaina 20.5. Helsingin Sanomissa oli mielenkiintoinen artikkeli, ryhmä Taipale tuo sodissa kaatuneet kotiin. Näkikö joku tämmöisen artikkelin Hesarissa eilen, toisin sanoen lauantaina? Mielenkiintoinen artikkeli, nimittäin siinä todetaan ingressissä näin, että Mika Albertssonin johtama ryhmä on kaivannut yli 300 suomalaisen sotavainajan jäännökset Venäjältä. Ja tässä on kysymys siitä, että kun 90-luvulla mahdollistui oikeastaan tämmöinen, että Suomesta saattoi tähän toimintaan omistautuneita ryhmiä lähteä siis Venäjän puolelle, Karjalan kannakselle, Itä-Karjalaan ja Laatokan Karjalaan, sieltä kaivamaan esiin vielä niitä suomalaisia sankarivainajia, joita ei onnistuttu siirtämään kotiseurakuntisen multiin. On paikallistettu, missä kukin kaatui, ja sieltä löytyy luita, sieltä löytyy vielä tarvikkeita ja muita. Ja siinä pidetään pieni kenttähartauden kaltainen, kunnioitetaan sankarivainajan muistoa, luut pestään, ne kootaan, ja sitten vielä näin monen 10 vuoden jälkeen niin palautetaan sikäli kuin mahdollista oman kotiseurakuntansa multiin. Eli sankarivainajia tulee vieläkin noilta taistelukentiltä takaisin isänmaan multiin. Tämä osoittaa sen, että Suomessa on vielä tajuntaa siitä, että kuinka arvokkaasta asiasta on kysymys, kuinka tietyssä mielessä pyhästä asiasta on tässä kysymys. Mutta tämmöistä toimintaa harjoitetaan, ja se osoittaa, että niin kuin sanottu, että tässä on kysymys erittäin suurista arvoista, ja sen takia on erittäin tärkeää kysyä, että mitä tämä kaikki todellakin merkitsee meille tänään, tässä ja nyt. Mielestäni yksi erittäin selkeä tapa tarkastella tätä merkitystä, että mistä tässä on kysymys ja mihin se meitä velvoittaa, on ottaa pohdinnan kohteeksi marsalkka Mannerheimin, Suomen sota-ajan armeijan ylipäällikön päiväkäsky. Siis 14.3.1940 päivätty päiväkäsky, siis talvisodan jälkeen Mannerheimin antama päiväkäsky Suomelle, Suomen armeijalle, joka on otsikoitu näin: Suomen kunniakkaan armeijan sotilaat. Tässä sotamarsalkka Mannerheim tiivistää varmaan tietyssä mielessä parhaalla mahdollisella tavalla, mistä oli talvisodassa kysymys. Me voimme nyt ymmärtää, että samasta asiasta oli jatkosodan päivinäkin kysymys. Ja kun me luemme tämän päiväkäskyn, se on varmasti luettu monia kertoja aikaisemminkin eri yhteyksissä, mutta tänään on syytä jälleen palata siihen. Tästä minusta selvästi käy ilmi se, että mitkä panokset olivat tuolloin, minkä puolesta sankarivainajat kaatuivat ja mitä se sitten meille tänään tarkoittaa. Luen otteita tästä ylipäällikön päiväkäskystä 3 kohdasta oikeastaan ja sitten otan jonkun verran tiettyjä asioita esille. Eli 13.4.1940 sotamarsalkka Mannerheim kirjoitti näin ja puhui: Suomen kunniakkaan armeijan sotilaat. Rauha on solmittu maamme ja Neuvosto-Venäjän välillä. Ankara rauha, joka on Neuvosto-Venäjälle luovuttanut melkeinpä jokaisen taistelukentän, millä te olette vuodattaneet vertanne, kaiken sen puolesta, mitä me pidämme kalliina ja pyhänä. Ja eri yhteyksissä kävi ilmi, että nämä kalliit ja pyhät arvot olivat nimenomaan koti, uskonto ja isänmaa, joiden puolesta myöskin Mannerheim ilmoitti suomalaisten sotilaiden tuolloin taistelevan. Te ette ole tahtoneet sotaa, te rakastitte rauhaa, työtä ja kehitystä, mutta teidät pakotettiin taisteluun, jossa olette tehneet suurtöitä, tekoja, jotka vuosisatoja tulevat loistamaan historian lehdillä. Näin tämä päiväkäsky alkaa ja sitten otan katkelman täältä keskemmältä. Tätä kannattaa huolellisesti ajatella, mitä tässä sanotaan. Huolimatta kaikesta rohkeudesta ja uhrimielestä on hallitus ollut pakotettu tekemään rauhan kovilla ehdoilla, mikä kuitenkin on selitettävissä. Armeijamme oli pieni ja sen reservit ja kaaderit riittämättömät. Ei oltu varustauduttu sotaan suurvaltaa vastaan. Urhoollisten sotilaittemme puolustaessa rajojamme oli ylivoimaisin ponnistuksin hankittava sitä, mitä puuttui. Oli rakennettava puolustuslinjoja, joita ei ollut. Oli koetettava saada apua, jota ei tullut. Oli hankittava aseita ja varusteita aikana, jolloin kaikki maat kuumeisesti varustautuivat myrskyä vastaan, joka vyöryi yli maailman.
Teidän sankaritekonne ovat herättäneet ihailua yli maiden, mutta 3,5 kuukautta kestäneen sodan jälkeen olemme edelleen melkein yksin. Emme ole saaneet enempää kuin 2 vahvistettua pataljoonaa tykistöinen lentokoneiden ulkomaista apua rintamillemme, joilla omat miehemme taistelussa yötä päivää ilman vaihdon mahdollisuutta ovat saaneet ottaa vastaan yhä uusien vihollisvoimien hyökkäykset, ponnistaen ruumiilliset ja henkiset voimansa rajattomiin asti. Kun tämän sodan historiaa kerran laaditaan, tulee maailma tuntemaan teidän työnne. No näin taatusti on tapahtunutkin. Ja sitten vielä yksi kappale. Ja niin kuin sanottu, tämä on kirjoitettu siis 13.4.1940. Kohtalomme on kova, kun olemme pakotetut jättämään vieraalle rodulle, jolla on toinen maailmankatsomus, toiset siveelliset arvot, maan, jota vuosisatoja hiellä ja vaivalla olemme viljelleet. Mutta meidän on otettava kovat otteet voidaksemme siellä, mitä meillä on jäljellä, valmistaa kodin niille, jotka ovat tulleet kodittomiksi, ja paremmat toimeentulomahdollisuudet kaikille, ja meidän tulee olla, kuten ennenkin, valmiina puolustamaan pienempää isänmaatamme samalla päättäväisyydellä ja samoin kovin ottein, millä olemme puolustaneet jakamatonta isänmaatamme. Meillä on ylpeä tietoisuus siitä, että meillä on historiallinen tehtävä, jonka me edelleen täytämme, länsimaisen sivistyksen suojaaminen, joka vuosisatoja on ollut meidän perintömme. Ja sitten vielä tämä päättyy tähän kuuluisaan lauseeseen. Mutta me tiedämme myös, että olemme viimeistä penniä myöten maksaneet velan, mikä meillä siitä länteen on ollut. Ja allekirjoituksena Mannerheim. Tässä on aika vahvaa tekstiä, kun sisäistät, mitä siinä sanotaan, ja mietit nyt sitten tämän päivän maailmaa ja olemista, ja lähinnä nyt tätä suomalaista olemista näiden sanojen valossa. Sankarivainajat kaatuivat sen puolesta, mitä me pidämme kalliina ja pyhänä. Suomessa on ollut jotain kallista ja pyhää, jonka puolesta on jopa ollut syytä antaa oma henki. Tämä ajatus tässä on, sen varaan on koko maanpuolustuksen ajatus perustunut. Ja oikeastaan tämän takia suomalainen mies sukupolven jälkeen on kautta Suomen historian joutunut ja ollut valmis kaatumaan suomalaisen isänmaan puolesta, jotta kansa eläisi. Siitä tässä on kysymys. Silloin 30-luvun lopulla, 40-luvun vuosina kalliina ja pyhänä pidettiin perinteisiä perhearvoja, kristillistä uskoa, suomalaiskansallista isänmaata. Jokainen, joka tuntee historiaa, niin ymmärtää, että täsmälleen näin se oli. Ja Suomessa ymmärrettiin talvisodan alkaessakin tämä, että on sitten materiaaliset tämmöiset vertailusuhteet, millaisia hyvänsä, taloudelliset resurssikysymykset, millaisia hyvänsä, sotilaallisetkin voimasuhteet, millaisia hyvänsä, niin parempi vaihtoehto on se, että viimeiseen saakka puolustetaan isänmaata, suomalaista perintöä, suomalaista kristillistä uskoa kuin se, että päästetään bolshevikit tuhoamaan nämä kaikki Suomeen, sillä näin olisi niin kuin sanottu tapahtunut, jos Suomi olisi valinnut silloin Virontien, eli sallinut puna-armeijan tavalla tai toisella siirtyä Suomeen ilman taistelua. Silloinkin oli niitä, jotka sanoivat, että ei tämä ole järkevää, ei ole mielekästä ryhtyä taistelemaan mekanisoitua suurvalta-armeijaa vastaan, jollainen Stalinin puna-armeija joka tapauksessa tuohon aikaan oli itse asiassa maailman suurin ja laajin sotakoneisto. Muista tämä asia, että kun toinen maailmansota alkoi vuonna 1939, niin tällä paljon puhutulla Adolf Hitlerillä oli joukoissaan siis 6 panssaridivisioonaa ja sitten moottoroituja divisioonia. Ja siinä on sitten se kuuluisa mekanisoitu Saksan Wehrmacht, joka monen nykytietämän mukaan niin lähti maailmaa valloittamaan. Tiedätkö, montako panssaridivisioonaa Stalinin puna-armeijalla oli täsmälleen samana aikana? Siis puna-armeijassa oli 60 panssaridivisioonaa ja 60 vastaavaa divisioonaa oli muodosteilla jo tuohon aikaan. Eli noin 120 tämmöistä panssarimuodostelmaa Saksan 6 vastaavaa vastaan. Kuitenkin moni on aina ajatellut näin, että no niin, kaikki tietävät, että Hitler suunnitteli sitä ja tätä ja no hänellä oli omat suunnitelmansa. Mutta nyt olisi syytä miettiä sitä, että mitä suunnitelmia Joosif Stalinilla mahtoi olla ja muistaa se, että
tämä mekanisoitu puna-armeija suunnattiin sitten syksyllä 1939 Suomea vastaan. Ja aikalaiset tietysti ymmärsivät tämän koko kuvion, että mitä se tarkoittaa, kun tämmöinen bolshevistinen suurvalta iskee Suomeen ja neuvostopommittajat, joiden siipiin oli punaiset tähdet maalattu, ryhtyivät yllättäen ilman sodan julistusta terrorisoiden pommittamaan Suomen kaupunkeja, koululaisia, äitejä, lapsia, kaikkia tällaisia näin. Tarkoituksena demoralisoida Suomea ajatuksella, että se on 2 viikkoa puna-armeija on Helsingissä ja sitten on Suomen neuvostotasavalta perustettu. Siis se Suomen neuvostotasavalta, joka vuonna 18 jäi perustamatta ja jota varten Terijoen hallituskin pantiin pystyyn ja ajateltiin, että Otto Ville Kuusinen sitten ottaa sen paikkansa Helsingissä. Mutta ei hän ottanutkaan, ei ollutkaan mitään 2 viikon paraatimarssia yhtään mihinkään. Mutta suomalaiset tiesivät, että mitä tapahtuu, jos tämä Stalinin komento Suomeen tulee. Ja suomalaiset ymmärsivät, että se on sitten perinteisen suomalaisen elämänmuodon loppu. Se on kristillisen uskon loppu, kun nämä Moskovan taistelevat jumalattomat pääsevät Helsinkiin. Siis siellä oli taistelevien jumalattomien liitto, johon tämmöinen aktivistinen, ateistinen, taisteleva, radikaali humanismi, joka vannoi tieteen ja teknologian nimiin ja sanoi, että kaikki jumalat hävitetään ja varsinkin kristinuskon Jumala hävitetään. Taistelevat jumalattomat olivat niitä, jotka tuhosivat Venäjän ortodoksikirkkoja ja tekivät niistä milloin elokuvateattereita, milloin jotakin muuta korjaamoita tai jotain varikkoja, mitä hyvänsä. Tämä tämmöinen olisi Suomessa alkanut. Ja niin kuin mainitsin, väestön joukkosiirrot, joukkoteloitukset ja kaikki tämmöiset, jotka olivat Baltiassa todellisuutta sen jälkeen, kun Baltia liitettiin Neuvostoliittoon erilaisen semmoisen teatterimanöverin kautta. Sen takia, koska Baltialla ei ollut kykyä eikä ollut sitten näköjään haluakaan taistella puna-armeijaa vastaan. Mutta sama olisi ollut seuraus Suomessa. Mutta täällä katsottiin, että meillä on semmoisia kalliita ja pyhiä arvoja, että mieluummin vaikka kaadutaan taistelukentällä, kun tuosta vaan sallitaan, että tällainen asia tapahtuu. Ja tähän perustui inhimillisesti katsottuna talvisodan ihme sen nojalla, että Jumala armossaan armahti yksinkertaisesti Suomen kansaa, että tämä meidän taistelumme oli menestyksellistä ja että sankarivaineen uhri ei jäänyt turhaksi. Kun asianlaita on näin, niin pelkistetysti me joudumme kysymään tänään, että ovatko nämä samat arvot nyt kalliita ja pyhiä suomalaisille tänään, jotka vuonna 1939 olivat kalliita ja pyhiä, jopa niin kalliita ja pyhiä, että suomalaiset miehet, ne jotka olivat aktiivipalveluksessa tuolloin ja sitten tämä suomalainen silloin koulutettu reservi, joukkueen johtajat kärjessä, siis reservin vänrikit, jotka myöskin maksoivat kovimman hinnan itse asiassa yksittäisistä tämmöisistä sotilaskategorioista, jos näitä mietitään sodan jälkeen, niin reservin vänrikit, jotka johtivat joukkueitansa, niin taistelutahto oli kova. Nämä lähtivät taistelemaan antamaan henkensä. Meillä oli jotain sellaista, jonka puolesta oli hyvä näin tehdä, mutta onko tänään ihan oikeasti? Siis mikä on se pyhä ja kallis suomalaisille tänään, jonka puolesta näin menetellään? Meillä Suomessa, jossa virallisesti lainsäädännön ja koululaitoksen ja jonkun opetushallituksen ja poliittisten puolueiden opastamana ja sponsoroimana spekuloidaan, että onko ylipäänsä miehiä ja naisia olemassa tänään ollenkaan enää. Mieti pelkästään tätäkin. Meillä on laki, joka sanoo, että suomalainen mies on tietystä iästä tiettyyn ikään asti asevelvollinen. Mietipä nyt tätäkin, jos tämä gender-ideologia menee tänään läpi, niin tämäkin laki menettää merkityksensä. Eihän meillä ei ole mitään miehiä, jotka puolustavat jotain Suomen maata. Mieti itse, mikä seuraus silläkin on, jos esimerkiksi lakiin otetaan tämä 3. sukupuolen käsite, mitä nyt kovasti ajetaan. Ja ymmärrätkö siis, julkisella verorahalla tuettu joku opetusministeriö tukee tämmöisiä hankkeita kouluhallituksen kautta esimerkiksi, kun nimenomaan SETA-lähtöistä propagandamateriaalia viedään kouluihin sillä idealla, että se nauttii jonkinlaista jopa tämmöistä virallista asiantuntijaymmärrystä ja käytännössä näköjään virallista tukea, jos kerran valtiollisin varoinkin, julkisin varoin tämmöistä tuetaan. Niin sen seurauksena esimerkiksi meidän täytyy sitten ajan olla muuttaa tämä maanpuolustuslainsäädäntökin, kun ei ole mitään miehiä eikä mitään muita. Mitäs sitten tehdään? Sitten joudutaan samaan pisteeseen kuin Ruotsissa, jossa käytännössä Ruotsihan on ajanut maanpuolustuksensa alas sillä tavalla, että se on 2 tai 3 päivää, kun Ruotsi kykenee käytännössä puolustautumaan. Siellähän on havaittu nyt tämä ja on yritetty nyt tehdä jotain korjausliikkeitä, mutta kukaan ihme käski ylipäätään ajaa Ruotsin maanpuolustuksen alas. Sitä on syytä miettiä. Radikaali feminismi, gender-ideologia, homoideologia, muu tämmöinen vasemmistoradikalismi Ruotsissa, joka on aivan sellaisen pyhään arvoon korotettu, niin sehän on tämän aatteen saanut aikaiseksi ja seuraukset siitä, että muun muassa Ruotsin maanpuolustus on näytetty alas. Minkä takia? Ruotsihan kuuluu kaikille, ei ole mitään rajoja enää.
On idioottimaista kaatua jonkun rajojen puolesta, kuin mitä rajoja olekaan. Tämähän on se nykyinen ideologia. Ei silloin ole mitään kallista ja pyhää, jota meidän pitää puolustaa tai ruotsalaisten pitää puolustaa, jos rajoja ei kerran ole, eikä ole mitään miehiäkään. Nyt ihmetellään Ruotsissa sitä, että Ruotsissa kun on käytännössä nyt vapaaehtoisarmeija, niin ei saada vapaaehtoisia edes armeijaan nyt tulemaan, kun ajateltiin, että aina löytyy niitä, joita nyt kiinnostaa maanpuolustus. Miten niin löytyy, jos nyt laajempaa vastakaikoa saa se ajatus, että ei ole miehiä, ei ole naisia, ei ole rajoja. Minkä ihmeen takia pitää estää jonkun tulemasta Ruotsiin, jos kaikin keinoin Ruotsissakin on tehty niin, että joka ainut pääsee Ruotsiin, laiton tai laillinen tai mikä vaan, kun Ruotsi kuuluu kaikille. Meillä on sama ideologia täällä eliitin keskuudessa. Suomi kuuluu kaikille, Eurooppa kuuluu kaikille. Rajat ovat jotain pahaa. Yhdistä nyt tämmöisen ajatustapaan joku ajatus maanpuolustuksesta, että kaadutaan rajojen puolesta. Nämä on ristiriitaisia ajatuksia. Milloin suomalaiset niin kuin heräävät tajuamaan, että ei tämmöistä vasemmistoradikaalia kulttuurimarksismia kannattaisi ihan loputtomiin nyt edistää, koska se oikeasti syö nämä loputkin niistä kalliista ja pyhistä arvoista, joita meillä vielä jonkun verran ehkä on, ja jotka olivat niitä, joiden puolesta 39 alkaneessa vapaustaistelussa me kuoltiin ihan kirjaimellisesti. Nyt täytyisi niin kuin suomalaisten miettiä, jos ei muuta, niin vaikka tänään kaatuneiden muistopäivänä, että minkä puolesta oikeasti silloin kuoltiin ja mitä tänään pidetään kalliina ja pyhänä. Nimittäin tämmöisiä kalliita ja pyhiä asioita on oikeasti vielä olemassa ja on äärimmäisen suuri eksymys nyt omasta takaa ruveta tekemään niille sitä, mitä aikoinaan Stalinin bolshevikit olisivat näille asioille tehneet, jos olisivat päässeet säätämään täällä oman mielensä mukaisesti. Niin nyt on tämmöinen outo ajatus ja tilanne tullut, että melkeinpä nyt omasta takaa niin kuin lännestä käsin nyt itse tehdään väkisin se, jolta sankarivainajamme meidät varjelivat silloin 39-44. Ja nyt väkisin halutaan se itse tehdä. Tässä on hirvittävä ristiriita. Tämmöistä pitäisi nyt tänä päivänä miettiä. Mainitsin tämän gender-ideologian. No, avioliittolaille kävi nyt virallisesti toistaiseksi niin kuin kävi. Nyt ajetaan äitiyslakia, joka muun muassa yhdessä kohdassa sanoo, että mieskin voi periaatteessa olla äiti. Ja ajetaan sitä, että kaksi naista voi ikään kuin teeskennellä, että heillekin syntyy lapsia. He ovat kaksi äitiä sille lapselle, joka ei kuitenkaan biologisesti millään tavalla ole näiden kahden naisihmisen minkälaisen toiminnan seuraus, vaan riittää vain, että toinen ilmoittautuu siihen, että me yhdessä nyt lähdimme hedelmöityshoitoihin ja me olemme nyt perhe ja meille nyt syntyy lapsi. Äitiyslaki ajaa tämmöistä lainsäädäntöön. Mieti hiukan, missä mennään. Missä on se koti ja perhe, jonka puolesta vuonna 1939 oltiin valmiita kaatumaan. Jos mikä tahansa käy perheestä tai perhettä ei tarvita ollenkaan tai perhe tarkoittaa mitä vaan, avioliitto voi tarkoittaa mitä vaan tai että sitä ei tarvita ollenkaan koko avioliittoa esimerkiksi. Tänään ajetaan tämmöisiä asioita. Tai meillä on eutanasialaki kehitteillä nyt ajettavana, joka lähtee siitä, että on suurin ihmisarvo se, että ihminen voi päästä hengestään tosta vaan, jos itse niin haluaa. Koska ymmärrän nyt tämä, että menemättä sen tarkemmin tähän eutanasialain yksityiskohtiin, niin ei se tule ikinä jäämään pelkästään vain siihen, että aivan tietynlaisessa terminaalivaiheessa oleva parantumattomasti sairas tietyissä olosuhteissa pyytää itselleen eutanasiaa. Ei se tule koskaan toimimaan näin, se ei ole toiminut Hollannissa eikä Belgiassakaan näin, vaan se menee siihen, että jos koet masennusta tai muuten vaan on semmoinen epämukava olo tai olet vaikka 5-vuotias ja sanot, että en minä tykkää elää, niin se menee vähitellen siihen, että sittenkin olet oikeutettu saamaan eutanasian. Siis se laajenee, se ei pysy rajoissaan, niissä rajoissa, joilla sitä ajetaan. Mutta me ymmärrämme, että tämä on hirvittävän tuhon, eksymyksen, elämän vastaisuuden, kaiken tämmöisen tie. Tämmöisiä ajetaan nyt lännessä. 39 kaaduttiin sen puolesta, että kansa voisi elää. Nyt ajetaan ihmisoikeuksien merkeissä semmoista politiikkaa, että on kiva, että otetaan henki pois ihan itseltäkin noin niin kuin lainvoimaisesti. Ymmärrätkö tämän hirvittävän kauhistuttavan ristiriidan? Eivät tämmöiset eutanasialait ja gender-ideologiat ole sitä pyhää ja kallista, jonka puolesta tänään kaadutaan. Ja tosiasia on se, että ei tämmöisten puolesta itse asiassa kukaan juuri viitsikään kaatua, koska nykyinen maksiimi, eettinen maksiimi, eli se ideaali on se, että se mikä tuottaa mielihyvää ja on mukavaa ja mikä ei tuota mielipahaa, niin se on hyvä ja oikeaa, sitä pitää edistää. No eihän joku johonkin taistelutilanteeseen, maanpuolustustilanteeseen meneminen, niin ei se mikään mielihyvän maksimointitilanne ole, niin ei semmoisen viitti mennä ollenkaan, se on semmoista. Näinhän muuten ne risuparta-radikaalitkin sanoi 60-luvulla sotaveteraana, mitäs menitte sinne? Oma vikanne, kuis menitte? Näin sanoivat risuparta-radikaalit silloin sotaveteraaneille. Ja jos suomalaiset eivät nyt niin kuin ymmärrä tätä kuviota, että missä mennään, niin se on järkyttävää. Sen me tiedämme, että jos
sankarivainajat eivät olisi uhriaan antaneet, niin Suomi olisi todella nopeasti sekularisoitu vuonna 1939 tai sitten viimeistään 1944 jälkeen. Kirkko, kristinusko olisi lopetettu tästä maasta julkisesta tilasta. Nyt on niin hullua, että nyt tähän näytetään itse pyrkivän tämmöiseen tilanteeseen tänään. Tämä on täysin käsittämätöntä. Mitä kirkko tekee? Onko kirkollekaan enää mikään oikeastaan kallista ja pyhää? Kirkko ponnistelee, ja nyt puhun niin kuin olen maininnut aikaisemmin, niin tästä liberaaliteologisesta virallisesta kirkosta. Kirkon sisällä on vielä muullakin tavalla ajattelevia toimijoita, mutta puhun nyt tästä yleisestä linjauksesta, josta viimeksikin puhuin, kun olin tämän saman pöntön takana puhumassa, niin puhuin näistä asioista. Näyttää siltä, että kirkko itsekin nyt haluaa tehdä itselleen Stalinit, jos nyt näin kärjekkäästi sanoisin. Ja pidetään korkeana ja pyhänä arvona sitä, että todella saadaan kristillinen usko pois julkisesta tilasta, ja se on sitten semmoista jotakin pyhää, mitä nyt pitää puolustaa. Mutta vuonna 1939 oli toisin. Silloin haluttiin säilyttää se tilanne, että Kristuksen risti saa olla näkyvissä, että meidän lipussamme on siniristi, ja että saadaan vielä kirkon saarnastuolaistakin puhua Jeesuksen verestä, Golgatan verestä, joka puhdistaa, julistaa uskoa, ja että Suomen kansan koko hengellinen ja henkinenkin olemassaolo riippuu tästä julistuksesta. Sen puolesta kuoltiin ja kaaduttiin. Eikä ole vähäisintä myöskään se, niin kuin me historiasta tiedämme, että rintamilla koettiin myös hengellistä herätystä. Siellä, missä ollaan todella eksistentiaalisten kysymysten, eli elämän ja kuoleman kysymysten kanssa tekemisissä, niin siellä oli myös hengellistä herätystä. Ja se oli myöskin, vaikka se oli hirvittävä tilanne, tämä sotatilanne, niin myöskin Jumala käytti sitä hyväkseen, että hengellistä herätystä Suomen kansan keskuuteen tuli sitä kautta. Sitä suuremmalla syyllä nämä hengelliset kristilliset arvot, eli kodista, uskonnosta ja isämaasta tämä uskonto, eli raamatullinen kristillinen usko, joka meillä nyt on valtavirtaisena tämmöisenä luterilaisena uskona täällä ollut, on muitakin suuntauksia ollut, mutta valtavirtaisena luterilaisena uskona, niin sitä puolustettiin, se nähtiin arvokkaaksi, siis raamatullinen, klassinen, kristillinen usko. Miten on tänä päivänä? Nyt pitäisi aika vahvasti mennä itseemme, siis suomalaisten ja kirkollisten tahojen ja kaikkien kristillisten tahojen ja kaikkien tahojen Suomessa. Että nyt kerta kaikkiaan pitäisi selkeyttää se, että minkä puolesta tänään halutaan kuolla ja ennen kaikkea tehdä tilit selväksi sen kanssa, että ei itsellemme nyt teetetä sitä, jolta 90 000 sankarihaudoissa lepäävää sankarivainajaa meiltä varjelivat silloin, tai meidät varjelivat silloin aikoinaan. Niin nyt sitä hyvänen aika pitäisi itse tehdä. Se on pahinta mahdollista sankarivainajien muiston häpäisyä, tämä tämmöinen touhu. Sitten Mannerheimin päiväkäskyssä mainitaan jo silloin vuonna 1940, että armeijamme oli pieni, resurssimme riittämättömät. Siitä me selvästi ymmärrämme, että maanpuolustusta ei pidä ajaa alas. Se on yksi suurimpia munauksia, mitä nyt poliitikot voivat tehdä, maanpuolustuksen alas ajaminen. Roomalaiskirje luku 13, jae 1 ja jae 4. Siinä on selkeä opetus Raamatussa apostoli Paavalin kautta Pyhän Hengen inspiroimana, että esivalta ei kannata turhaan miekkaa. Miekka ei ole mikä tahansa symboli, mitä Paavali tuossa käyttää roomalaiskirjeessä, joka on 50-luvun jälkipuoliskolta jälkeen Kristuksen keisari Neeron Rooman valtakunnan ajalla kirjoitettu. Paavali tiesi tasan tarkkaan, mitä hän kirjoitti, ja Pyhä Henki tietysti tiesi, mitä hän Paavalin kautta halusi ilmoittaa sanallisesti. Miekka oli esivallan symboli, se on edelleenkin. Meillä poliisillakin on miekan kuva tuossa hihassa poliisin symbolina, koska miekka tarkoitti oikeutta kuoleman tuomion täytäntöönpanoon. Sitä se tarkoitti se miekka antiikin maailmassa, että esivallalla on tämmöiseen oikeus. Paavalikin sanoi, että jos olen tehnyt jotain sellaista, joka ansaitsee kahleet tai miekan eli kuolemantuomio, niin siitä vaan, jos voitte näyttää toteen, että olen tehnyt sitten jonkun rikkin, kun häntä syytettiin silloin. Hänkin tunnusti sen, että tämmöinenkin esivallalla on oikeus toimeenpanna tämmöisiä kovia asioita. Poliisitoimi ja maanpuolustus perustuu siihen, että esivallalla on tehtävänä suojella kansalaisia. Se esivalta kantaa miekkaa, ei jonkun koston tai jonkun tämmöisen huitomisen merkeissä, vaan tarkkaan kontrolloidun kansalaisten puolustamisen, oman alueen rajojen puolustamisen merkeissä. Tämä on vankka raamatullinen opetus, Paavali ottaa sen esille. Mutta tämä tarkoittaa, ja huomatkaa tämä siis jakeessa 4 vielä tuossa roomalaiskirjan 13. luvussa, niin tulee pahan Paavali maininneeksi senkin, että se on Jumalan palvelemista. Ne ovat Jumalan palvelijoita, jotka kantavat esivallan miekkaa. Tämäkin on aika vahva sanamuoto nimittäin, että esivallan virassa toimiminen, poliisin taikka sotilaan virassa, maanpuolustuksen virassa toimiminen, se on omalla sarallaan Jumalan palvelemista myöskin, koska kysymys on Jumalan asettamasta järjestyksestä yleisen hyvän ja elämän yllä pysymiseksi.
Tämä on se peruskuvio, mutta se tarkoittaa sitä, että jos esivallalle tänne miekka on annettu, niin se miekka pitää sitten pitää myös terävänä sillä tavalla, että se voi tehdä tehtävänsä silloin, kun sitä tehtävää tarvitaan. Ja mielellään niin terävänä, että sitä ei jouduta koskaan käyttämään. Eli vanha roomalainen totuus on myöskin taatusti raamatullinen totuus, vanha konservatiivinen totuus, että jos haluat rauhaa, niin valmistaudu sotaan. Siis huomaa, valmistaudu sotaan. Siinä ei sanota, että käy sotia silloin kun huvittaa, vaan valmistaudu siihen. Eli varusta itsesi ja resurssisi niin vahvaksi, että muutkin näkevät, että tuolla on nyt sen verran rautaa ja lyijyä, että ihan ei kannata ruveta ihan miten tahansa nyt noille. Silloin ei rajaa ylitä sellaiset, joiden ei rajaa kuulu ylittää, eikä kenenkään henki häviä sitten tässä yhtään mihinkään. Rauha säilyy, kun on riittävästi rautaa, että joku joutuu laskemaan 2 kertaa, että kannattaako. Mutta jos on se tilanne, että sulla ei ole rautaa ollenkaan, niin joku laskee, kyllä kannattaa. Ja sitten tulee uhreja. Siis valmistaudu sotaan, pidä esivallan miekka riittävän terävänä. Ja sillä voidaan sitten inhimillisesti, sikäli kun on ylipäänsä mahdollista, varmistaa se, että sitä ei tarvitsisikaan käyttää. Ja se on silloin se paras tilanne, rauhantila säilyy. Eikä tarvitse ryhtyä tämmöisiin hirvittäviin asioihin. Mutta jos täytyy, niin sitten sinulla myös on jotain, millä puolustat omaisiasi, omaa perintöäsi, juuriasi, omaa maatasi, omaa kansaasi, jota uhkaavat sitten ne, jotka täysin laittomasti valitsevat rajan yli tulemisen ja sinun henkesi uhkaamisen, sinun läheistesi henkesi uhkaamisen. Siis hyökkääjä hän valitsee sitten laittomuuden tien, ei puolustaja. Niin kuin Mannerheim päiväkäskyssä sanoi, te suomalaiset sotilaat, te ette tahtoneet sotaa. Näin se taatusti oli. Joku muu tahtoi sotaa, mutta kun sitä tahdottiin, niin sitten kyllä pantiin vastaankin, koska on myöskin täysin epäraamatullista ja kristillistä se, että miten tahansa, missä vaan, millä tavalla tahansa, tuosta vaan altruistisesti asetamme oman henkemme ja toisten hengen alttiiksi. Vielä sekin, että minä saattaisin voida ajatella, että asetan oman henkeni alttiiksi, mutta jos olen vastuussa muista ihmisistä, minulla ei ole oikeutta sanoa, että minä en tee mitään, kun muita uhataan, että tehkö niille mitä joku tahtoo. Minulla ei ole sitä oikeutta, minun täytyy puolustaa omaisiani, minun täytyy puolustaa perhettäni, minun täytyy puolustaa kansaani. Tähän perustuu ajatus maanpuolustuksesta ja näistä asioista, ja pitää olla välineet siihen. Eli suomalaisten poliitikkojen pitäisi myös ymmärtää tämä, että ihan oikeasti maanpuolustusta ei suin surminkaan pidä ajaa alas. Mannerheim totesi, että silloin ei oltu varustauduttu. Silloinkin oli poliitikkoja 20-luvulla, 30-luvulla, jotka sanoivat, että ei mitään panssarivaunuja, ne ruostuu, menee hukkaan, rakennetaan vuokrakasarmeja ja tämmöisiä, että työväki tarvitsee asuntoja ja sijoitetaan tämmöisiin se raha, mikä on, ei panna tämmöisiin sotavälineisiin. Ensimmäinen maailmansota oli ja nyt kaikki ovat tulleet järkeviksi ja kukaan ei ryhdy sotimaan enää. Meillä oli tämmöistä asennetta poliitikkojen keskuudessa ja sitten syksy 1939 osoitti tämän täysin puuta heinäksi tämmöisen ajatuksen. Siinä oli väärä ymmärrys ihmisluonnosta ja siitä, mikä on historia ja mitä tapahtuu. Ja ne laiminlyönnit, maanpuolustuksen laiminlyönnit 20-luvulla ja 30-luvulla maksettiin suomalaisten maanpuolustajien verellä. Ja tämä on niin kuin hirvittävä diili. Pikemminkin satsataan semmoiseen teknologiaan ja semmoisen miekan terävyyteen, että sitten voitetaan ihmishengissä. Tämä on näin yksinkertaista, mutta kun se menisi poliitikkojenkin päähän tämä yksinkertaisuus. Eli pitää varustautua riittävästi, että se miekka on riittävän terävä yhtä hyvin siis sotilaallisesti, aineellisesti, taloudellisesti, henkisesti, mutta myöskin hengellisesti. Se kuuluu tähän samaan settiin hyvin vahvasti, joka myöskin toisaalta sitten 20-30-luvulla ymmärrettiin sillä tavalla, että silloin myöskin nähtiin se, että tässä on henkisiä ja hengellisiä arvoja myöskin pelissä. Kaikki ei ole ainetta ja kaikki ei ole kaupan. Kaikessa ei mennä pelkästään talouden ehdolla. Nythän vedotaan siihen, että ei tämmöisiä voida tehdä, kun talous ei anna myöden ja niin ja näin. Mutta kaikki ei ole kaupan, kaikkia ei voida puhtaasti tämän kautta määrittää. Rajoja pitää puolustaa. Rajat ovat, sananlaskut 22-28 mainitsee, että älä siirrä muinaista rajaa. Rajat ovat olemassa Jumalan maailmanjärjestyksessä. Rajat eivät ole jotain sellaista hirvittävää, mistä jotenkin eroon pitäisi päästä. Rajojen puolustaminen on edelleen tärkeää ja siihen taatusti meille tulee kehotusta, muun muassa nyt kaatuneiden muistopäivänäkin. He kaatuivat Suomen rajojen puolesta ja sen puolesta, että Suomi säilyisi koskemattomana. Se on edelleen oikein. Apostolien teot 17, 26-27 sanoo, että Jumala on kansakunnille luonut itse
tietynlaiset rajat ja alueet. Miten tahansa historiassa, kaitselmuksessa nämä kuviot ovat edenneet ja muuttuneet, mutta rajojen käsite on, kansakunnan käsite on, Jumala on luonut alueet tietyille kansoille, mitään ei tapahdu sattumalta. Mutta myöskin se ajatus, että ei mitään rajoja muututaan, vaan niin kuin Nimrod aikoinaan yritti säädellä tämmöisen yhteisen jonkinlaisen maailmanhallinnon, että ollaan yksi, puhutaan yhtä kieltä, vaan kaikki ollaan yhtä, nyt kaikki niin kuin aineellisestikin ja tällä tavalla valtiollisesti, niin se oli paheksuttavaa, niin kuin Raamatun lehdiltä luet, tämmöinen hanke. Mutta Jumalan luomisjärjestys on, että on rajat ja on kansoilla asumisensa sijat ja rajat. Näin se on ja se on edelleen tällä tavalla. Näitä pitää puolustaa. Yhtä lailla Mannerheim totesi silloin, että oli koetettava saada apua miten tahansa. Sotilaallinen apu ja huoltovarmuus on turvattava ajoissa joka tapauksessa. Ehdoin tahdoin yksin jääminen ei ole hyve. Tämäkin tulee ilmi tuosta Mannerheimin päiväkäskystä. Joka tapauksessa, miten tahansa sitten on, niin Suomen pitäisi tehdä kaikkiensa sen puolesta, että vaikka sitten kaikesta huolimatta jäisimme yksin, niin me viimeisen saakka puolustamme isänmaatamme. Mutta tämä ei ole sellainen ideaalitilanne, johon pitää väkisin itsensä ajaa. Pitäisi toimia viisaasti ja etukäteen rakentaa näitä kuvioita. Mutta joka tapauksessa viime kädessä suomalainen mies puolustaa Suomen maaperää ja sille puolustamiselle pitäisi luoda tehokkaat ja toimivat mahdollisuudet silloin, kun näitä mahdollisuuksia vielä voidaan luoda. Mannerheim kirjoitti itse ja puhui vuonna 1940, ja tämä on hänen terminsä, että meidän ei pidä jättää omaa historiallista maaperäämme millekään vieraalle rodulle. Tämmöistä termiä hän tuossa käyttää, jolla on toinen maailmankatsomus, toiset siveelliset arvot. No tämä tarkoitti sitä, että Suomen heimon alue on täällä ja slaavilaisilla heimoilla on omat alueensa, mutta tänne ei myöskään kuulu tämmöinen jumalaton bolshevismi, siis materialistinen maailmankatsomus, joka on kokonaan toinen maailmankatsomus kuin mikä kristityillä suomalaisilla aikoinaan oli. Yhtä vähän meidän pitää nyt tänä päivänä luovuttaa omaa aluettamme toisille kansakunnille, joilla on toisenlaiset siveelliset arvot, joku sharia-laki, toisenlainen maailmankatsomus, radikaali islamismi. Ei meidän pidä Suomea luovuttaa tämmöisillekään tänään, jos ei vuonna 1939 pitänyt luovuttaa slaaveille ja bolshevikille Suomea. Ymmärrätkö tämän ajatuksen? Me voimme suoraan johtaa tästä, mitä Mannerheim sanoi, omaan aikaamme selkeän viitteen. Eli ei tällaista avointen rajojen pidäkkeetä maahan tunkeutumista pidä edelleenkään hyväksyä tuosta vaan. Ei Suomea pidä luovuttaa islamille, jollei sitä pitänyt luovuttaa bolshevikillekaan 1939. Tämä on minusta selvää kuin pläkki, niin kuin sanotaan. Mutta ei myöskään pidä luovuttaa Suomea lännestä tulevalle niin sanotulle kulttuurimarksismille, eli tämmöisen rappioarvoille, mistä puhuimme. Ei myöskään sitä pidä tehdä. Sekin edustaa toista maailmankatsomusta, toisenlaisia siveellisiä arvoja, täysin toisenlaisia siveellisiä arvoja. Ei pidä myöskään niillä luovuttaa. Eikä myöskään Suomen talouden hallintaa pitäisi luovuttaa jollekin persoonattomalle kansainväliselle rahaelitille, joka velan ja muun tämmöisen avulla säätelee kansakuntia. Tämä valtion velkaantuminenkin, jatkuva velkaantuminenkin on yksi ongelma-alue, että ei sitäkään kautta saa päästää Suomen kansan olemassaolon ja kristillisen uskon kannalta tuhoisien vaikutusta suomalaisen todellisuuteen. Meillä on monta rintamaa tässä kokonaisuudessa. Kaikki pitäisi ottaa huomioon ja kaikkiin saamme valoa paitsi Jumalan sanasta myöskin tuosta ylipäällikön päiväkäskystä, jos sitä ikään kuin siirrämme tähän päivään ja katselemme, että mitä se kaikki niin kuin tarkoitti. Maata ja sen rajoja on tarvittaessa puolustettava samoin kovin otteen, niin kuin Mannerheim sanoi, niin näin se on. Kautta linjan näin tulisi tehdä. Myöskin Mannerheim toteaa sen, mikä on myöskin sitten jälkikäteen todettu, että meillä on edelleen se sama historiallinen tehtävä, mikä suomalaisilla on vuosisatoja ollut, eli länsimaisen sivistyksen suojaaminen. Ei tätä tilannetta ole muuttanut millään tavalla se, että nyt maantieteellisesti länsimaidenkin keskuudessa tulee paljon semmoisia arvoja, jotka oikeasti eivät ole länsimaisia arvoja. Ei se, miltä maantieteelliseltä alueelta joku tulee, niin se ei edusta länsimaisia arvoja. On paljon semmoista kulttuurillista rappioroskaa, joka esimerkiksi tulee Yhdysvaltojen maa-alueen sisäpuolelta kulttuurimuodossa, vaikkapa Suomeen tai Eurooppaan, mutta ei se välttämättä edusta amerikkalaisia arvoja, joilla on aivan oma historiansa ja vankat juurensa kristillisessä uskossakin, kun me tarkastelemme Amerikan historiaa. Siis maantiede ei ratkaise pelkästään nyt tässä asiassa kaikkea, mutta kun me puhumme sisällöllisesti länsimaisista arvoista, niin niitä meidän täytyy edelleenkin puolustaa. Uhattiin sitten niitä mistä hyvänsä. Oli se uhka ja sitten vaikka Putinin Venäjä tai sharia-henkinen islamilainen radikalismi tai joku länsimaisten yliopistojen keskuudesta pursova kulttuurimarksilainen ideologia. Kaikkia vastaan
pitää puolustautua. Ne haastavat kaikki nämä mainitutkin niin länsimaiset arvot, ja jos me haluamme sitoutua siihen perinteeseen ja velvoitteeseen, mitä nämä 90 000 sankarivainajaakin meille tänään velvoittavat tämän perinteen, niin nämä pitää kaikki noterata tätä kautta. Siis omaa historiallista perintöämme on puolustettava kautta linjan. Mä luen tähän yhden historiallisen dokumentin tähän päätteeksi. Mulla on tuossa muutama muukin, katsotaan mitä ehdin tässä ottaa esille. Mutta tässä on hirveän hyvä tämmöinen, voisiko sanoa, myöskin aikalaisdokumentti vuodelta 1940. Mulla on tässä käsissäni tämmöinen kirja kuin AKS:n tie, Akateemisen Karjalaseuran tie, siis AKS:n vuosikirja vuodelta 1940, joka oli laadittu nimenomaan nyt sitten talvisodassa kaatuneiden suomalaisten sankarivainajien ja erittäinkin AKS:n kuuluneiden sankarivainajien muistoksi. AKS:n jäsenistähän erittäin suuri osa, siis suhteessa suuri osa kaatui, koska monet olivat reservin upseereita, ja niin kuin mainitsin, niin varsinkin reservin vänrikit kärsivät erittäin suurta verenhukkaa talvisodassa, koska he olivat joukkojensa kärjessä vankan maanpuolustustahdon omaavina ja sitkeästi johtivat joukkojaan edestä, niin kuin suomalaisia on tavattu johtaa. Ja sen takia AKS laatii tämän vuosittaisen vuosikirjansa vuonna 1940 niin talvisodassa kaatuneiden AKS-läisten ja muiden muistoksi. Ja tässä on alussa tämmöinen artikkeli kuin valansa täyttäneiden ja juoksunsa päättäneiden veljien antama kehotus. Kirjoittajana on Olavi Lähteenmäki, joka lukeutui sitten AKS:n johtoon. Hän oli reserviupseeri, teologian tohtori, Luther-tutkija, opettaja, kouluttaja, myöskin kokoomuksen kansanedustaja, silloin aikoinaan merkittävä hahmo suomalaisen konservatiivisen politiikan kentällä. Ja hän kirjoitti tähän tämmöisen artikkelin ja siteraan 3 viimeistä kappaletta, jotka minusta hyvin selkeästi ja tuoreeltaan myöskin tuovat esiin sen, että mihin sankarivainajien muisto meitä velvoittaa. Olavi Lähteenmäki kirjoitti näin. Hän puhuu nyt AKS:stä, mutta me voimme ymmärtää nyt laajemminkin tämän suomalaisina ja suomalaisen maan puolustuksen kannalta ja mitä kaikkea se tarkoittaa. Me jälkeen jääneet AKS:n jäsenet olemme saaneet kaatuneilta veljiltämme tehtävän jatkaa taistelua siltä paikalta, missä he kaatuivat. Työtä on tehtävä ja vaivaa nähtävä kerran vannotun valan voimalla. Lujuutta ja kestävyyttä kysytään meiltä, ei vain isänmaallisessa ja kansallisessa taistelussa, vaan siinä joka päivä käytävässä kamppailussa, joka riehuu meidän sydämissämme hyvän ja pahan välillä. Sekin taistelu on voitettava. Suuri taivaallinen isänmaa, olkoon meille ainakin yhtä kallis kuin se maa, jonka puolesta AKSkin menetti monta kelpoveljeä ja jonka puolesta me olemme valamme vannoneet. Neuvoissaan kerran uskon veljiään osoittamaan vaelluksessaan hyviä avuja, apostoli Pietari kehotti heitä lujuuteen. Siten voitetaan lankeemukset. Tätä neuvoa mekin nykyhetken nuori polvi tarvitsemme. Isien teiltä Kristuksen uskosta. Me emme saa langeta pois. Meidän täytyy saada tuntea voiman ja lujuuden tarvetta elämässämme. Jo ulkonaiset vaikeudet ja vastamaat ovat raskaita. Samaa on sanottava ennen kaikkea niistä mahdeista, jotka väkevinä hallitsevat sisimpäämme ja koettavat meitä heikentää ja langettaa. On kuin edes menneiden kaatuneiden veljien äänet sieltä ylipääsemättömän rajan takaa yhtyisivät tukemaan meitä, joilla vielä on vaivat ja taistelut kestettävänä näillä Pietarin sanoilla. Pyrkikää sen tähden, veljet, sitä enemmän tekemään kutsumisenne ja valitsemisenne lujaksi, sillä jos sen teette, ette koskaan lankea. 2. Pietarin kirja, luku 1, jae 10. Näin siis teologian tohtori ja pastori Olavi Lähteenmäki kirjoitti. Siinä on minusta aika lailla vakavaa sanaa, mitä tuossa oli esillä ja on syytä meidän se muistaa. Otan vielä tässä pari dokumenttia esille. Tässä on mielenkiintoinen kirja myöskin ilmestynyt tänä vuonna. Professori Martti Häikiön kirja Suomen leijona Svinhuvud itsenäisyysmiehenä. Erittäin hyvä kirja, Dokendon kustantama kirja, joka on paitsi katsaus Svinhuvudin henkilöhistoriaan,
myöskin Suomen itsenäistymisen keskeisimpiin vaiheisiin, jossa keskeisimpänä vaikuttajana Svinhufvud itse oikeastaan oli, alkaen routavuosista venäläistämisen aikakaudesta, jolloin hän tämmöisen perustuslaisen vastarinnan johtohahmona joutui sitten Siperiaankin, pääsi sieltä sitten takaisin ja oli johtamassa Suomen itsenäisyyssenaattia ja kaikkia näitä asioita. Svinhufvud on merkittävä henkilö ja toimi myöskin Suomen presidenttinä 30-luvun alussa. Siteraan muutamia ajatuksia, jotka Svinhufvud eri yhteyksissä kirjoitti ja joihin Häikiökin tässä viittaa. Sivulta 560 luen tästä mainitusta kirjasta näin. Ja tässä on Svinhufvudin linjauksia, jotka ovat taatusti semmoisia, että meidän kannattaa muistaa. Ja kun näitä muistamme, niin taatusti myöskin sitten oikein suhtaudumme sankari vainajienkin perintöön. Kansamme tulevaisuutta ei kukaan voi mennä ennustamaan, mutta eräs asia on välttämätön. Puolustustahtoamme on lujitettava ja puolustuskuntoamme lisättävä. Siksi epävarma on tulevaisuutemme. Hukka perii sen kansan, joka ei sitä tajua. Naapurimme varustautuu, meidän on tehtävä samoin. Ja siinä sivussa on pidettävä huolta invalideistamme ja rintamamiehistämme. Loppujen lopuksi kansamme omasta kunnosta riippuu sen tulevaisuus. Lapsiin ja nuorisoon on istutettava luja siveellinen ryhti. Sitä osoitti kansamme sortovuosien aikana. Sitä tarvitaan nytkin ja vastaisina aikoina. Olisi syytä nyt meikäläisten kouluihmisten ja kaikkien vanhempien ja kaikkien muiden tajuta tämä asia myöskin. Ja jättää semmoinen harhautunut gender-ideologia ja muu tämän tyyppinen kokonaan pois kuvioista. Sivulta 562 samaa kirjaa siteraan edelleenkin. Tässä on mielenkiintoinen anekdootti. Svinhufvud osallistui kokoomuksen vaalifilmin tekoon keväällä 1939. Hänen oli määrä korostaa lopussa entiselle koetulle pohjalle rakentuvan ja kokoavan työn tärkeyttä. Svinhufvud sanoi, että käsikirjoituksesta puuttui kokonaan kuvaus kirkosta ja hengellisestä elämästä. Jumalan pelko on koko kansamme henkisen ja siveellisen elämän perusta. Kirkko oli sivistyksen levittäjänä ja ylläpitäjänä jo siihen aikaan, kun ei ollut muuta. Hän halusi sanoa, tätä maata on rakennettu ja rakennetaan edelleen Jumalan pelossa, isänmaan rakkaudella ja työllä, uutteralla työllä. Mutta sitä ei ole rakennettu vihamielisyydellä kirkkoa ja uskontoa vastaan, ei luokkataistelulla eikä omaisuuden jaolla. Tässä nyt tulee selkeästi esille se, että miten nimenomaan hengelliset kristilliset arvot ovat kaiken ytimessä. Ja jos ne eivät ole kohdallaan, niin sitten kaikki muukin sortuu. Muidenkin kohtien pitää olla paikoillaan, mutta tämän pohjan, josta kaikki saa sen varsinaisen eliksiirinsä, niin sen pitää olla ensimmäisenä kohdillaan. Niin kuin nähdään, niin jo vuonna 1939 niin Svinhufvud huomautti siitä, että silloinenkin kokoomus oli jo jättämässä tämän oleellisen pois vaalifilmistä, ja Svinhufvud sanoi, että ei, kun nyt täytyy se oleellisin sinne lykätä. Mitä tämä opettaakaan meille tänään, että missä on se todellinen pohja, jota Suomen kansa tarvitsee yhtä lailla tänäänkin, kaiken tämän muun ohella. Siihen tuo äskeinenkin sitaatti selvästi vastaa. 573 sivulla vielä sitten sitaatti Svinhufvudin eräästä kirjoituksesta maaliskuulta 40. Hän sanoi näin. Meidän tulee seurata esi-isiemme esimerkkiä. Onhan kansamme jo ammoisista ajoista saanut kestää kovia kohtaloita ja se on niistä kuitenkin selviytynyt. Onhan kansallamme ollut sotia ja vainoa, ruttoa ja katoa, mutta hädästä ja hävityksestä on sen aina uudestaan nostanut sen usko Jumalaan ja sen sitkeä työ ja sen lähimmäisen rakkaus. Siinä ovat ne ominaisuudet, joiden nojalla meidän täytyy selviytyä nykyisistäkin vaikeuksista. Mutta mitä sitten, jos ehdoin tahdoin usko Jumalaan ja muut tämmöiset asiat, lähimmäisen rakkauskin ja muut, siirretäänkin syrjään ja ruvetaan ajamaan ihan jossain muussa kelkassa? Niin silloin taatusti on Jumalan tuomio käyvä semmoisenkin Suomen ylitse kovalla kädellä, jos Jumalan pelko jätetään pois, jos nousevaa sukupolvia ei kasvateta siihen sivelliseen ryhtiin, puhumattakaan, että nouseva sukupolvi kasvatetaan jonkun rappioideologian mukaisuuteen ja sitten aletaan nauttia niitä mätiä hedelmiä, mitä siitä ajan oloon tulee. Ja huomaa, tämä mitä sanon, niin tämä ei ole pelkästään nyt joku minun heittoni tässä näin jossain ihmeellisessä kiivastuksessa. Viittaan Marsalkka Mannerheimiin, viittaan presidentti Svinhufvudiin, jotka nyt kahtena esimerkkinä valaisevat tätä vahvaa, vankkaa, vanhaa suomalaista mainstream, konservatiivista virtausta halki vuosisatoin ja sukupolvin, ja varsinkin niitä äänensävyjä, jotka tulevat suoraan vuosilta 39-40. Samaten niin kuin pastori ja teologian tohtori Olavi Lähteenmäen teksti AKS:n vuosikirjasta. Minä nyt puhun tässä hyvin syvällä
suomalaisen, konservatiivisen, Jumalaan uskovan, raamattuun, kristillisen uskoon sitoutuvan perinteen rintaäänellä oikeastaan, en pelkästään omilla keuhkoillani. Sitä haluan näillä esimerkkeillä tuoda esille. Jokainen, joka tuntee Suomen historiaa, niin tietää, että näin se on ollut. Sieltä nousevat ne lääkkeet tämänkin päivän rappioon, mutta Suomen kansan täytyy ihan oikeasti tehdä parannus, muuten tulee tuomio. Ja juuri se kamppailu, mikä ihmisissä itsessään käydään, yksittäisissä ihmisissä, niin se on se ensimmäinen kamppailu, mikä pitää voittaa. Tässä on mielenkiintoinen kirja vielä, en ehdi enää sitä siterata, mutta näytän sen. Tutkija Jouni Tillin kirja 2014 Athena kustantamon toimesta ilmestynyt Suomen pyhä sota, papit jatkosodan julistajina. No, tämä on sen takia tärkeä kirja, että siinä on paljon lainauksia jatkosodan aikaisten sotilaspastoreiden julistuksesta ja opetuksesta, ja sen takia se on arvokas, kun siinä on pitkiä sitaatteja. Se, että mitä johtopäätöksiä tutkija itse niistä tekee, niin se on taas toinen asia, mutta siellä on sitaatteja siitä, että mitä silloin julistettiin. Ja kyllä siellä, kun katselet niitä sota-ajan kenttä, sielunhoidon ja julistuksen ja kirkollisen työn linjauksia, niin siellä tulee vahvasti esille tämä, että Suomen kansan sisäinen moraalinen ja hengellinen ryhti on myöskin se, mitä tässä tarvitaan, että jos se on kunnossa, niin me voimme pyytää Jumalalta siunausta ja armoa myöskin sitten ulkoisten rajojen puolustukseen ja kaikkien tällaisen. Mutta jos kotirintama tai jos Suomen kansan moraali romahtaa, jos me häviämme sen sisäisen taistelun, johon jokaisen yksilönkin on otettava kantaa, palvelenko Kristusta vai palvelenko jotain muuta Herraa. Jos tämä taistelu hävitään, niin silloin on turha toivoa ja anoa mitään siunausta mistään. Silloin Suomelle käy, niin kuin me luemme Raamatun historiasta, mitä on käynyt kansakunnille, jotka ovat pyhän Jumalan hyljänneet ja herjanneet häntä ja siirtyneet kokonaan toisenlaisten herrojen palvelukseen. Me Raamatun historiasta tunnemme tämän ja Suomen historiasta yhtä lailla. Me tunnemme tämän, mitä sitten tapahtuu. Mutta sotilaspapit erittäin selkeästi toivat tämän esille sota-aikana ja julistivat, että tässä mennään. Ja on paikotellen hätkähdyttävää jopa lukea niitä sen aikaisia saarnoja ja kenttä Jumalan palveluksien opetuksia ja muita linjauksia, koska niissä jo tavallaan kuvataan semmoisena kauhuesimerkkinä, että jos kansa vajoaa tämmöiseen kuntoon, niin siitä sitten seuraa mitä ilmeisimmin tätä ja tätä. Ja jos nyt tarkastelet sitä, että missä vaiheessa Suomen kansa tänään on, niin kylmät väreet menevät selkäpiitä pitkin, kun näet, että kerta kaikkiaan, että siinä on ollut hirvittävän väkevää profeetallista ennakointia jopa näiden sotilaspastoreiden julistuksessa silloin, koska nyt näyttää siltä, että nyt kansa on nimenomaan langennut juuri siihen rappioon, mistä silloin varoitettiin. Mutta parannuksen teon paikka on, lääkkeet tiedetään ja vielä tänä päivänä on mahdollisuus tehdä parannus Kristuksen puoleen, kääntyä Kristuksen puoleen, luopua tämmöisistä rappiohankkeista, sitoutua rakentavan ja eheään kristillisen isänmaallisen työhön ja sitä kautta elää todeksi ja kunnioittaa myöskin sankarivainajien perintöjä, jotka tekivät mahdolliseksi, että me vielä kumminkin tänäkin päivänä Suomessa saamme uskoa Kristuksen, saamme julistaa Jumalan sanaa ja saamme vielä tehdä työtä isänmaankin hyväksi, sikäli mikäli sitä haluamme tehdä. Ja nyt tätä halua pitäisi kerta kaikkiaan niin kuin nostattaa ja lähteä parannuksen teon tielle ja ottaa tosissaan ne vanhat perinteiset Suomen kansallekin menneinä vuosisatoina vankasti opetetut totuudet, jotka vaikka löytyvät ihan lähimmin vaikka jostain Lutherin katekismuksesta, ne löytyvät Jumalan pyhästä sanasta, mutta vaikkapa jostain katekismuksestakin, jota sentään Suomen kansalle on opetettu vuosisadat. Sen kauempana nämä totuudet eivät ole. Ne ovat olemassa, niihin pitäisi palata. Me tiedämme tämän lääkkeen ja sitä antibioottia lääkettä suomalaisten pitäisi nyt ilman muuta ottaa. Ja sillä, kun me näin tekisimme, niin silloin me taatusti tänäkin itsenäisyytemme 100-vuotisjuhlavuotena 2017 niin parhaiten kunnioittaisimme sankarivainajien perintöä ja tekisimme mahdolliseksi sen, että Suomen kansallinen tulevaisuus voisi jatkua ja meidän rajamme voisivat kuitenkin sitten pysyä turvattuinakin. Tämä puhetallenne oli Patmos-lähetyssäätiön tuotantoa. Tilaa ilmaista Patmos-postia tai sähköisiä tiedotteitamme osoitteessa www.patmos.fi. Voit myös antaa rakkauden lahjasi työllemme netissä www.patmos.fi.